Kolme.
Kivempaa peliä. Heillä oli sillä jokereilla oli se ensimmäinen maali. Tai niin, tähän tehtiin maali. Vähän yli 20 sekuntia oma maali. Se tuli ihan pieni pomppi, puolustaja oli mukaan ottamassa sitä kiinni, niin se meni vaan sitä läpi ja maali. Vahtia ei ihan hölmistyneen, että ihan. Joo, joo, joo. Ei hänkään siihen joo. Reagoida. Joo. Ei, joo, joo. Hyvä, tiikeri! Kuuluu, että puske.
Pakollinen syöt. Voi sanoa, että on ainakin kerran syöt. Thank you.
Hyvä! Oi, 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 oi! Hyvä! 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 Hyvä